Moi vaan kaikille, meikäläinen Master, oikein paljon tervetuloa takaisin Game Dev to Conin pariin. Meidän viimeinen peli oli ihan kauhea, että meidän täytyy varmaan tehdä uusi, mikä on vähän parempi. Ja mikä onkaan parempi peli kuin se, että meidän pitää ensiksi tutkia, että saadaanko me laitan vähän omia ääniä hiljaisemmalle. Meidän pitää tutkia uusi aihe pelille. Ja mehän tehdään uusi osu. Noin, se voidaan tutkia siitä. Tästä tulee varmaan ihan kauhea, mutta kokeillaan nyt ainakin. Faneja vaan lähtee ja rahaa ei tule. Onks tää meidän pelifirman loppu? Oh no. No ehkä seuraavasta pelistä tulee hyvä. Nyt saadaan tehtyä rytmipeli. Ja sen nimeksi tulee... Älä osu. Oho, melkein osataan kirjoittaa. Ja tosiaan rytmipeli tehdään. Genrehän on... Ei näistä oikein mikään sovi siihen. No kai se on silleen niin kuin action-peli. Ja platformi... Me ei saada tehtyä tolle. Me ei saada tehtyä sille. Mutta... Kyllä mä luulen, että me tehdään tälleen näin. Joo. Se tehdään masteringinellä tää peli. Tää tarvitsee... Kyllä meidän riittää rahat nyt tommoset grafiikat heittää tähän näin. Onko sinne menee kyllä? Ihan kaikki rahat menee. Nää pitää ottaa. Tää menee niin huonosti. Tässä on niinkun näin. Mut loppuu ihan just rahat. Olikohan... No niin joo, se lähti sinne. Se oli niinkun niin huono peli, että... oikein pistää ärsyttämään. Tässä on tärkeintä level design, koska tää on kumminkin rytmipeli, niin tässä pitää vaan tasot olla hyviä. Paljon mulla muuten menee niinku viikossa paljon. Meneeks mulla edes mitään? Joo, 8K menee niinku... Tai siis kuukaudessa. Noin, ja sitten näistä ei saada laitettua myöskään mitään. Eiku tää me otettiin jo, mutta joo. Tää on nyt vähän... me ei saada edes basic soundeja siihen. Nää voisit olla vaan tämmöset, mut soundit on täyre. Yleensä rytmipeleissä on tää äänet on aika tärkeetä. Tän pitää nyt tuottais vähän, että me päästään takas pinnalle. Joo. No niin, mä en nyt, sori, mut mä en voi tehdä asialla mitään. Sit mä ihan pitää julkaista se peli. Okei, me ollaan miinuksella. Mä ajattelin niinku, että se on joku kiire julkaista se, niin mä joudun jättämään yhden bugin, mutta ehkä se ei haittaa. Ehkä tästä tulee silti loistava peli. Toivotaan, että tästä tulee loistava peli. Älä osu! Ole loistava peli! No joo, se on kyllä... Ihan... Eiköhän tää vähän myy. Ei myy niin huonosti kuin se viime peli, se oli ihan roska. Escape, olet roskaa. Tasainen kutonen taas, kyllä me täällä päästään varmaan takas pinnalle. Joo. Ei mun tarvinnutkaan, tänne ei pitänytkään olla mikään ihmepeli, mä vaan halusin Saadaan vähän rahaa lisää, paljon jos me saadaan tästä näin. Noin. Ja nyt me saadaan sitten, jos me nyt aloitetaan researchaamaan uutta topikkia. Joo, mulla on nyt kyllä Niin me voidaan tehdä vaikka... Vai kannattaakohan mun... Joo, kyllä mun on pakko uusi topikki. Tehdään Wild Westi. Vai pitäisikö sittenkin käyttää... Mä nyt vaan mietin, että mihin mä Et mitä mä, toi maksaa, onko mä en sais, no joo, tehdään villilänsipeli, noin, start research, se on seuraava, no niin nice, siitä mä saan, toi itseasiassa myy tosi hyvin toi älä osu, tai myi, ja nyt meillä on taas vähän rahaa, niin me saadaan tehtyä uusi, ehkä vähän parempi peli, koska olihan toi huono peli, sehän on fakta, mutta develop new game, ja sen nimeksi tulee... Wild West Shootout. Ja topikkihan on tietysti Wild Westi ja genre action. Platformiksi me otetaan tämä ja myös, Adventure on plussa, eli me otetaan sittenkin Adventure ja gamenginä. Tuttu vanha masterenginä. Tähän otetaan hyvät grafiikat, koska meillä on kerrankin rahaa ottaa hyvät grafiikat. Ja laitetaan tommoset kaikki. Tää on itse asiassa, kun tää on tämmönen adventure, niin tässä pitää olla aika hyvät questit ja tälleen. Nää voi olla vähän tämmöset, mutta questit on tosi tärkeitä.
ja rahaa vaan tulee. Älä osu, niin on maailman paras peli. En mä tiedä, mutta kumminkin dialogit näissä pitää olla hyvät. Tätä pitää olla vähän ja tätä ei tarvitse olla hirveästi. Ainakin noitten mun tutkimuksien mukaan. Toivotaan, että tutkimukset on oikeita. Joo, ja tietylle ikäryhmälle kannattaa tehdä tietynlaisia pelejä tietylle alustalle. Mun pitää ensiksi vaan tutkia toi target audience. Tästä mä en saa mitään, mutta otetaan soundsit tähän mukaan, koska mulla on kumminkin rahaa. Tätä voidaan vähän laskea. Word design on tärkeätä. Grafiikat ei niinkään, koska tää on tämmönen hyvin tarinavetonen. Tää mun Wild West Shootout. Se myy ihan hyvin. Mä en muista yhtään. Mä voisin katsoa muuten kohta, että miten ne mun muut pelit on myynyt. Ehkä ne on myynyt ihan hyvin. Ja sieltä niin teknologia piste ja finishataan se, ettei me ihan hirveästi rahaa. Me tarvitaan tää peli taas pihalle. No niin, tossa saatiin level upi. Tuleeko miljoonia euroja? Ei välttämättä. Nyt mä tarvitsen vaan rahaa. Tän pitää olla menestys. Taas tämmönen keskiverto. Me tehdään koko ajan ihan vaan keskivertopelejä. Missä meidän ensimmäinen hitti viipyy. Anteeksi. Joo, vitosta ja kutosta. No mut mitäs mä nyt voisin researchata? Nyt mä voisin researchata vaikka ton target audience. Mä uskon, että se on ihan hyvä. Sinne menee 30 tonnia, mutta me saadaan kumminkin tosta noita myyntituloja jonkun verran, niin kai se nyt tota noin profittaa. Tää nyt ei myy läheskään niin hyvin kuin älä osu, mutta target audience. Ja mitäköhän se tarkoittaa? Develop new game. Eiku, ai niin joo, tää on tää, joo. Joo. Mä tiedän, että tota noin PC on varma. Mä oon muuten tehnyt varma. No tehdään uusi kauhupeli. Kauhu Adventure. Great combo. Ja sit otetaan se vielä laitetaan se PC:lle, koska se maksaa vähän sen tehdä ja tehdään samalla enginellä vielä. Ei mä unohdin laittaa, en unohda. Depths of Aisenkaan! Mä en edes tiedä kirjoitaanko noin. Kai se kirjoitetaan. Nice, tästä tulee loista. Nyt tähän peliin mulla on luotto. Täällä on niinku kaikki on niinku just oikein tässä. Tässäkin on taas noi tärkeet. Me lasketaan vähän vielä enemmän, laitetaan vielä enemmän storyja kuesti. Näettekin jonkun uuden Scrubi-konsoli. Me ollaan PC Master Raceja, ei mä nyt mitään. Me ei vielä keskitytä konsoleihin, koska ne maksaa kumminkin aika paljon tehdä pelejä niille. Tää on sit taas tämmönen, että dialogit hyvin tärkeitä. Me tehdään vaan samalla lailla. Tää on kumminkin myös kauhupeli. Ja nyt tulee ihan hullusti pisteitä. Ja laitetaan ihan samat jutut, ei se maksa niin paljon, mutta tässä tarvitaan taas grafiik. Ja äänet on muuten itse asiassa kauhupeleissä kans hyvin tärkeät. Mä ainakin itse tykkään hyvistä äänistä kauhupeleissä. Pitäisikö mun antaa haastattelu? Annetaan, me saadaan vähän hypeä. Me saadaan ehkä vähän hypeä tälle meidän pelille. Mutta jos me saadaan, niin sitten nyt me saadaan tosi paljon näitä pisteitä ja mitäs täällä sanotaan? En tiedä. Oho, vahinko. Nehän mun kannattaisi ehkä tehdä noita game-reporttejakin. Joo, ja nyt mä sain tän hype-jutun auki. Muistelinkin, että tässä oli joku tän tapainen juttu. Toi myi sekin aika paljon. Ja eiköhän myydä. Hypekin on 16. New record. Tää on se meidän juttu nyt. Uskokaa mua. 10 miljoonia euroa. 7. No, vähän parempi kuin yleensä, mitä me ollaan saatu. 7. Kyllä tällä saatetaan tienaa aika. Tästä tulee hyvä. Nice, 9. Ja viimeinen, aika hyvät pyörii, 8. No joo, tää oli tää varmaan meidän paras. Ja nyt kun meillä oli hypeäkin, niin nyt mä muuten itse asiassa, kannattaakohan mun tehdä game-reportti tosta noin. Mistä mä haluan tehdä? Mä voisin tehdä tästä näin, itse asiassa game reportin, sillä aikaa kun tää peli myy miljoonia. Se itse asiassa myy tosi hyvin. No niin, no sieltä tuli rahaa, nyt ei tarvitse huolehtia. Mä voidaan tehdä vaikka uusi pelimoottori. Mä luulisin.
Rytmi ja action on hyvä. Ja ei tarvitse word designia. Noi on goodi. Pitäisikö meidän tehdä uusi? No mä voisin tehdä tota noin nyt vähän vaan researchailla. Game tutoriali vaikka tästä näin. Kun nyt on tätä rahaa. Niin mikä ettei käytettäisi sitä. Niin me voidaan tehdä joku uusi rytmipeli. Jollekin, vaikka jollekin toiselle konsolille. Mut sen pitäisi mennä hyvin, koska tähän menee niin paljon rahaa. Ja sitten Research Monosound. Niin mä varmaan tuun tekemään uuden pelimoottorin näitä varten, että mä saan sit tehtyä ne. Mitenköhän paljon se maksaa? Ah, mä en nyt tällä aikaa pysty katsoa. Mitenköhän paljon se maksaa tehdä niille uusimmille konsoleille pelejä? Paljon se maksaa se lisenssi? Se myy varmaan niinku parhaiten, mitä mä oon myynyt. Ei tuolta kun... Joo, just tuolta. Mä vaan testaan tästä näet. Kyllä mikä tää on? Ai, en mä tiedä, tuossa on noita mun tutkimustuloksia. Ah, okei, tässä se näkyy. Market share. Mä voisin tehdä tuolle Master V:lle jonkun pelin. Ja oota, pääsit mä... Tota, no paljon se maksaa? Se maksaa 80 000. En mä kyllä voi. Mä en vaan voi. Ja ei sillä ole hirveästi isompi market sharekään, niin mä voin ihan hyvin tehdä tälle vielä yhden pelin. Tätä tehdään Everyoneille. Ja topikeista rytmi. Ja no tehdään uusi tämmönen rytmi action. Gaminginen, masterenginen. Tän nimeksi tulee Guitar. Mikä olisi niinku Guitar Hero, mut ei kumminkaan Guitar Hero. Guitar Loser. Tää on hyvä. 2D-grafiikolla, millä muullakaan. Ja tää on varmaan meidän tän päivän viimeinen peli, mitä me tehdään. Ja näissä niinku gameplay, storya, questia ja ei tarvitse. Nää on tärkeät. Tulispa loistava peli jälleen, hirveästi bugeja. Ei mitään bugeja, kun nyt näitä hyviä pisteitä. Äläkä raavi päätäsi, tee töitä. Mulla on vaan 642 fania vasta. Dialogit, en tiedä. Nää on ainakin tärkeä. Mä luulisin, että tää on. En mä tiedä, kun mä ei ole saanut tutkimustuloksia noista asioista. Ja se vaan raapii päätänsä sen sijaan, että se koodaisi mun loistavaa peliä. Nyt tulee ihan sika vähän sen nyt. Bugei vaan pelkästään. Tästä tulee huono peli. Mä voin sanoa, se jo nyt. Tää on meidän turmio tää peli. No kyllä meille jää silti jonkun verran rahaa, vaikka tää floppaiskin. Vai flop? No nyt näitä alkoi tulemaan aika kivasti. Siinä vaan fiksataan bugit. Okei, toi... Joo, se menettää näitä. Mut mun mielestä mä teen... Teeks mä tätä tolle? Vissiin teen. Miks mun facecami muuten meni? Facecami meni paljon pimeämmäksi jostain syystä. Voi harmi. No, mutta joo, bugit on korre... No tähän loppujen lopuksi tuli aika hyvinkin tämmöseksi. Julkaistaan tää vielä, katsotaan arvostelut ja sen jälkeen tämä video onkin valmis. Release game! Nyt! Hyvät arvostelut. Guitar Loser, ole maailman paras peli. It's no... Joo. Kelpaa. Mä odotin tästä, että tästä tulisi paljon huonompi. Näköjään tästä tuli ihan hyvä peli. 8. Noin. Mut hei, kiitos kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa panna tykkäysnappaa ja tilata kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi.